tai näin päin. Maksaisi tämän infuse-saaminen. Tämä olisi kyllä varmaan ihan ok, mutta... No, menkö? Takaisin Updamiin, ja siellä oli tarkoituksena, että toi Charlie tää oli se siltapaikka. Condition detachment, a body invasion experience. Aha. Interesting. Mielenkiintoiset live-pelit täällä. Zero stairs. Live-pelistä tulee... läpi näistä. Se oli pippurimylly toi konekiväri, millä se rupesi nakuttamaan. Tuukan pleitiskeen. Kyllä. Niin joo, jos mulla olisi se...
kun ei ole muuta kuin tuplahyppy tällä hetkellä. Tosta ei oikein tunnu niin pääsevä yli. Joten... Ouch. Okei, mä menetin residiumia. Kamat jäi vielä jäljelle. Already got full ammo. Don't get greedy, Colt. Okay, that's barely a doobie. Tästä pääsi ulos. Laser Doom. First the invader, and now this! I take it our ship is disabled. Täällä. Jos johonkin tarvii. Ei
Tää on jotain Among Usia, mitä nää pelaa täällä. Ed? Oh, yeah, Ed. The invader has proceeded to the base complex. Defenses are compromised. Flush it out! Yrittää paeta. Periaatteessa jos mä menen taaksepäin, niin mun pitäis saada se. Teleporttaleen. Ja nyt se tipahti alas.
läpi. Niin mä periaatteessa voin itsestäkin niin hakea noi residuumit, jos kuolen. Eli mun kannattais mennä periaatteessa tonne ylös vaan. Tää on ihan nopea heitykki kyllä. Charlie ja Fia niin kun on ilmeisesti tapaamassa jossain. Ai tästä pystyis kävelemään noita pitkin. Kävää. Okay, it's rolling. BIT. There was laughter in this morning's meeting. At you. Thus at me. Your voice is hilarious, apparently. I have two options. Fire the staff again. Or make you sound intelligent. So, let's run through your speech process for the fifth time. A Charlie Montague game. Charlie Montague. That's good game design. Running a game design. Can a game move you to tears? Can a game move to tears? You piece of shit. Cobble together what you can from that. Remind me to add more later. Se on sammutettu. Ai! Ei, mä menetin kaiken. Not what I hear.
vähän puhuu pahaa musta. Oh no, feels colder. You don't think it's colder? Tuli automaattista. Museossa on aseita. Nope, I'm good. Already got full ammo. Don't need it. Missähän ne oikeesti hyvät jutut on täällä? Täällä on näitä perus... Okei. Okay. Menetään toi sininen ase. Menetään niitä varmaan ihan ok. Olisiko se kellarissa enemmänkin? Täällä on näitä lasereita ympärinsä, ne pitäis saada hoidettua pois. What? I see the map! Wrong place, wrong time! Huoneessa, missä on tää helppiä. Don't move!
jotain jännää. Okei, nää saa näin auki. Näin nää saa olla. Sleepers on hot finger. Oh, PT-16 paikkeri. Oi oi. Extra damage takket enemies. Tämä on itse asiassa todella hyvä. Jos tän sais pidettyä, niin... Tää reissu olisi ihan niinkun... Kyllä, kiitos. Nyt on infiussattu toi. Tämä 6 000 maksaisi. Tää on vähän sillä lailla, että 2,5 tonnia. Mä en uhraa. Eikö Spring Healet? Eikö joo, kyllä. $750 ja... Tuo tarvis... Niin, eli 250 vielä. Tai sitten me vaan sovitaan, että mä en kuole. Sähläyksen takia, niin mulla ei nyt ole
residuumia, että pystyisi enempää noita noin. Mutta saatiin sen äänenpaimennettu pistooli. Nyt. Itse asiassa palataan tänne takaisin ja Uhdaamissa on se peli. Eli, ja nyt mennään peliin ja nyt ei sää. Nyt vasta päästään kohteelle. Aha. Mielenkiintoista. Tilanne vähän muuttuu. Mä voin vaan mennä. Yllättävän hyvin noi pahvivarusteet niinku propit niinku pysäyttää luoteja tai nauloja. Already got full ammo. Eli tällä on itse asiassa tunnukset. Ja Class Passillä pääsis sitten Frankia tappamaan muun muassa. Erinomaista. Thank you.
By laser doom. First again. Definitely not an accident. That's not technically death. Just a temporary state. The invader has proceeded to the planet's surface. It is hunting its victim. Gotta be close.
Okei, se lähti. Stranger. My hey Charlie, do you ever wonder? You're like the best of us. You know what I'm laying down? Oh, I really love your body. And your huge, giant mind. I want to touch it. Okay, so tätä takahuoneesta pääsi läpi näköjään. Ja teleporttaa nyt todennäköisesti tuolla. Bravo, bravo. Your mind is overflowing with bountiful knowledge, stranger. The hero will now reveal the greatest secret of all. My prodigious provenance. Yes. 467 years ago, Charlie! My sisters and I appeared. I'm gonna find you! Flipping through the cracks in reality, after our cruel father chased us from our native kingdom of 1,000 crystal palaces! Thea, please keep to the script. Never tell an artist what to say! But, okay. Please give the essentials. Oi, pääsin taakse ja ampu. Okei. Okei, se oli vähän kovempi nörtti. Näköjään. Nyt pois. Millään kuolematta. Vai itse asiassa, täällähän pitäisi nyt olla jossain huoneessa se Charlien niin kuin first pass. Sainko mä sen nyt tulla? En mä varmaan saada.
mä löysin sen ClassPass-antajan niin tuota Frankin niin kuin klubin edestä. Ja täällä on nyt ovi jo alakerrassa, joka vaatii ClassPassia. Seuraavana päivänä voisi Fian itse asiassa tappaa tässä keskipäivän aikaan. Joo, Charlieta saa kyllä hyvää kamaa. Iltapäivästä tuo kompleksilla.